No niin, ja tervetuloa takaisin seuraamaan. Pelataan Super Mario Bros. Crossover Survival muotoa. Normi Super Mario Bros. Kentät. Normaal vaikeustasolla. No se vissi tosiaan, niin... Joo, se tosiaan niinku vissiin, kun niin se kun tallentaa niin sitä aiempaa nauhoitus, niin se tota... vissiin samalla aiheuttaa vähän pieni viivästys se tässä. Hemmetin... käskyjen. Wow! Miten se tolle? Miten se tolle? Mä halusin vaan tuohon ampua nuo ja... on nyt tärkeet jotain hyödyllistä. Kato perkele, jo tähän pystyy kipeä seinille, emme tiennykkään! No. Hetkinen. Okei. Onks noin sitten vaan jotain maalihakentuja, että tarvii kohteen? No tois. No. Vaikea mennä sanomaan nyt tässä vaiheessa. Dr. Kosak! Hossack. Miten tuota lausutaan? Ja edelleen mennään Mega Man 7 musiikilla. Kuolkaa! Nyt vähän kolikoita. Onks toi niinku... no, skull barrier. Barrier! Barrier! Tosta vähän kolikoita. Tosta... kuolemattomuus. Energy balancer. Okei. Mut toikin on ihan catchy homma tässä. Sanoinko me oikeesti just catchy? Mie en ikinä käytä tuota sanaa. En ainakaan muista käyttäneen. Mikäs nimi nyt? Aa. Joku tommonen tuli... oi vittu, mä melkein ryssin itteni jo tossa. Tuo on periaatteessa kuin normi bass, mut ei riskinni vaan. Ja taas mennään tetriminolla. Oh fuck! Joo, ne on nimenomaan just niitä maalihakatuvia ohjuksia. Mi? Oh fuck! Vittu, me menisin mennä jo sehka... wow. Siis tämähän on ihan uskomaton kapistus. Mikä, mistä vitu pelistä tää muuten on edes? Jengi varmaan karjuu ruudun ääretti. Se on se vitu peli, et sit tiiä saatana imbesilli. No en tiiä. Jos me ei tietäisi, niin me sanoin. Mm.
4-4. Ralph! Ah niin, sit Oracle of Agesissa, kyllä! Mikä jousi pyssy esiin? Nyt tää valmis. Sillä vois olla aika niin hyvä ampua. Bowseri. Jos 6-0 riittää siihen. Mulla on vähän semmonen pelko perse, että se ei riitä. Paittai, no jos ihan tarkka olla, niin Ward. Ja nyt ollaan taas Samus. No voi vittu. No on sentään ohjuksiakin. Koska tää ei tosiaan kanna pitkälle tää sana. Kuten näet. Riittäisikö 7? Niin ja ei ne nuolet kaikki ne edes osunut, niin ei ihmekään, että niin. Mit? Voi perse. Nyt otetaankin Mega... Nyt menee nähdään Mega Manin. Ja ilmeisesti Game Boy musiikilla. Kuulostaa ainakin vähän hyvin. Rassia. On ilmeisesti jonkunnäköistä niinku myrkkykupla. Tää joku happokupla. Mihin se hävis? Perkele, no niin, kiitos. No toi oli Georgekin. Mikäs toi on? No toi oli tuo. No toi kats meni vaan. No, ihan sama. Thank you, Mega Man, but Dr. Light is in another castle. Yhen voi revivata, no se on Link. Sitten arvotaan tää. Kenttä, Super Mario World tyylillä. Ja sit mennään Gemini Manillä. SNES-tyyli, elikkä sit on tää. Se on taas vaihteeksi tää Mega Man 7 musiikki. Miks tää ei vittu voinut hypätä tää saatanan mulkku? Mega Man 3kin se hyppii kuin mikäkin hullu, jos te muistatte sen bossitappelun. Gemini Man. Nyt ollaan taas Zelda. Tällä oudolla musiikilla. Hieman hankalaks vein kyllä tuohon. Sitten hakemaan kolikot täällä. Oho, ei pääsi jo suoraan tänne. Ihan vahingossa. Oltää.
ruusta hommata vähän pommeja. Ja kolikoita. Oi vittu, aika käy vähin. Tää on vissi ihan siitä Linktyrä päässyt, mut... Se äskeinen Overworld-musiikki, mikä tää kuuluu, se ei varmaan ollu Linktyrä päässyt. Se ei minun mielestä kuulu sitä tommoselta. Mikä vähän... Okei, okay, taas ollaan sieltä. Okei. Okay. No joo. Punainen sormus. Voin ampua säteitä. Niin kauan kun minä otan turva. Hei, jouskari! Ei vittu, me meinasi ottaa tos vahinkoa! Shadow time. Fuck. Heippa. Ei vittu, tää tulee olemaan. RD no... What? Aa, niin tää kuuluu näihin kontrajuttuihin. Tää pystyy tuhoamaan nuo perkele bullet pilli. Mikä itse asiassa on aika hyvä juttu periaatteessa. No voi perkele! Tuo tuli taas niin tunteella. Noniin, Darklink, anna mennä. Paranneltu boomerangin, no sillä mie en tee juurikaan mitään. Siin meinas käydä jo hassusti. Ja Roll lähti hoitaa hommaa näkään tällä kertaa. Nyt on Mega Man 1-musiikkia taas. Hetkinen, mä etsinkään mitä... En.
No tuo nyt oli vähän tyhmä idea. Tuo on tuu kulutettuna tyhjiks. Tyhjillöö. Oi vitsi ku kävi lähti. Ei vittis. Täs näkee niinku milloin me keskityn oikeas niinku tähän hommaan, niin me tulee hiljaisiin hetki. Thank you, Roll. But your brother is in another castle. Tästä näyttää. 16 minuutin. No hetken vielä käykö. Kaks lifea. Me haluun Gemini Manin takas ja Linkin takas. Ei ku vittu se oli! Niin, mä nyt vaan voimisin. Ei vittu, mun olisi pitänyt revivata joku. No. Mario! Tuo perkinen Pekka Poulu. Lakitu, mikä vittu ikinä! Oletko? Skullman! Mega Man 4. Olleen päässyt nyt ainakin hetkeksi eroon siitä. Mulla on vähän semmonen kutina, että se kyllä tulee kohta. Mikä vittu? Mikä se oli? Sitten tulee vähän tämmönen turha kyky niinku, mille ei oikein voi taistella tosta vastaan. Niin kauan kun edes voi hetkeksi niinku hoitaa kuviosta pois, niin se riittää. Ja nyt ollaan taas Roll! Miks tää nyt ei arvo niinku oikein kunnolla noita, kun nyt tuntuu, että tulee vaan nää samat satanan skimmis. Mikä toi on? Mä en edes yletä tuo. Se oli tähti. Noin. Ja nyt mennään taas Skullmanilla. Nyt on ihan Skullmanin oma musiikkikin. Thank you.
Tää siis näyttääkin vähän siltä, että Skalmeni omat kentät. Minkä tää nyt saa? Aa, Dive Missile. Dive meni ase Mega Man 4. Wow. Noin. Sitten taas vielä tuo linna, niin sit varmaan pystyis pätkäsen taas väliin. Nyt on tällä hetkellä ihan hyvä setti päällä. Kaks haamua kyllä jäljellä tosin. Mr. X. Katotaan jos vaikka saatais revattu vähän. Nyt pitää vaan katsoa sit tarkkaan se homma. Energipalansa. Aaaa! Se on vähän niinku harnakko, koska sitä pystyy ohjelmaa tolle. Olevinaa. Mut se niinku... Aaaa! Oli vaan laitettu niinku... hahmon peliteemasesta. Mikä? Ei kun sinne jäi se ener... No niin, kiva juttu. Tää muuten voi käydä hyvät naiset ja herrat silleen, että tää muuten... tyssää tähän tää homma. Okei, ei sittenkään. Thank you Mr. X, but base is in another castle. Yhden voin rivailuta. Ja se on Megane. Ja arvotaan itse asiassa vielä tää mapskinikin. Taas Super Mario World Theory. Ups. Ei. Ja ensi kerralla jatketaan taas eteenpäin. Sampa kiittää sen.